Hyvää huomenta. Kiitos, kun olette mukana me täällä virtuaalisessa maailmassa tänä aamuna. Tänään on 9. sunnuntai helluntaista ja tämän päivän teema on totuus ja harha. Kristitty joutui elämässään kamppailemaan erottaakseen totuuden valheesta ja oikean väärästä. Jumalan tunteminen ja hänen tahtonsa kyseleminen ohjaavat häntä totuuteen. Rakkaat kristityt, Jumala on meitä kohtaan hyvä ja armollinen. Hän kutsuu meitä, kun käännymme pois hänestä. Hän etsii meitä, kun eksymme. Siksi saamme tulla rohkeasti ja luottavaisesti hänen eteensä ja tunnustaa hänelle syntimme ja syyllisyytemme. Herra meidän Jumalamme, kaiken hyvyyden ja armon lähde, sinun edessäsi tunnustamme kaiken sen väärän, mitä olemme tehneet, epäoikeudenmukaisuuden, jossa olemme olleet mukana, ja kaiken sen, millä olemme halventaneet armosi ja totuutesi. Käännä mielemme ottamaan vastaan rakkaus, jota osoitit meille vapahtajamme sovitustyössä, ja puhdista meidät armollasi Jeesuksen Kristuksen Herramme kautta. Jos me vaellamme valossa, niin kuin hän itse on valossa, meillä on yhteys toisimme ja Jeesuksen hänen poikansa. Veri puhdistaa meidät kaikista synnistä. Jos me tunnustamme syntimme, niin Jumala, joka on uskollinen ja vanhurskas, antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikista vääryydestä. Rukoilkaamme. Elävä, iankaikkinen Jumala, me kiitämme sinua sanastasi, joka on muuttumaton ja ikuinen. Tässä maailmassa totuus ja valhe, sinun sanasi ja ihmisten omat kuvitelmat törmäävät toisiinsa. Auta meitä erottamaan totuuden henki ja eksytyksen henki ja tunnustamaan poikasi Jeesus Kristus ainoaksi Herraksemme. Anna seurakunnallesi oikeita opettajia, jotka henkesi valaisimina
kysyvät ja opettavat meitä kysymään kaikessa sinun tahtoasi. Tätä pyydämme Jeesuksen nimessä. Aamen. Toinen lukukappale, kirje hebrealaisille, 4. luku, jakeet 1-2 ja 9-13. Olkaamme siis varoillamme. Jumalan lupaus, että pääsemme hänen lepopaikkaansa, on vielä täyttymättä, eikä yksikään teistä saa jäädä taipaleelle. Mehän olemme kuulleet hyvän sanoman aivan niin kuin nuo entisajan ihmiset. Heille ei kuitenkaan ollut mitään hyötyä sanasta, jonka he kuulivat, koska he eivät sitä uskoneet, eikä se näin sulauttunut heihin. Jumalan kansalla on siis yhä sapaattijuhla edessään. Se, joka pääsee levon maahan, saa levetä kaikkien töidensä jälkeen, niin kuin Jumalakin työnsä tehtyään. Pyrkikäämme siis kaikin voimin tuohon lepoon, ettei yksikään lankeasi seuraamaan noiden niiskoittelijoiden esimerkkiä ja sen vuoksi jäisi taipaleelle. Jumalan sana on elävä ja väkevä. Se on terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka. Se iskee syvän ja viiltää halki sielun ja hengen, nivelet ja luiden ytimet. Se paljastaa sisimmät aikeemme ja ajatuksemme. Jumalalta ei voi salata mitään. Kaikki, mikä on luotu, on avointa ja alastonta hänelle, jolle meidän on tehtävä tili. Tämän päivän teema on totuus ja harha. Jo lapsena olemme saaneet vanhemmilta opetuksen, että aina on sanottava totuus, vaikka se olisi vaikeaakin. Valheella ei kannata yrittää peittää väärintekoa. Itse muistan, kun omat lapset olivat pieniä ja heille myös opetettiin, että totuus on ainoa vaihtoehto kertoa, mitä on tehnyt. Aikaa myöten opin tuntemaan lapseni niin, että tarvitsi vain tiukasti katsoa silmiin ja sain sanoa, kokeilepa kertoa uudelleen, mitä on tapahtunut. Ja sieltä totuus tuli ilmi. Olen kiitollinen, että lapset, niin kuin lastenlapsetkin, ovat oppineet läksynsä totuudesta jo nuorena. Eikä Koivuniemen Herraa ole tarvinnut käyttää. Epistolassa hebrealaiskirjeestä Jumalan kansalla on siis yhä sapattijuhla edessään. Jumalan sana on elävä ja väkevä. Jumalan sana paljastaa sisimmät aikeemme ja ajatuksemme. Jumalalta ei voi salata mitään. Kaikki, mikä on luotu, on avointa ja alastonta hänelle, jolle meidän on tehtävä tili. Mitä tämä tarkoittaa? Ajattelen, että meille on annettu käskyt ja niitä tulee noudattaa.
Ensimmäinen käsky. Minä olen Herra, sinun Jumalasi. Sinulla ei saa olla muita jumalia. Meillä on turva Jumalassa, joka on luonut kaiken. Hänen lahjaansa on elämä ja kaikki hyvää, mitä meillä on. On tärkeää oppia tuntemaan Jumala hänen sanansa kautta ja noudattaa hänen käskyjään. Meidän tulee yli kaiken peljätä ja rakastaa Jumalaa ja turvautua häneen. Usko Jumalaan vahvistuu Jumalan sanan kautta, ja vaikka epäusko ja koettelemukset kohtaa meitä, silloinkin saamme pyytää rukouksessa apua Jumalalta, ja hän kuulee meitä. Tuomiorovasti Lauri Huovisen kirjasta. Kristuksen seurassa oleminen ei ole monimutkainen asia. On monia, jotka tänä hetkenä voivat turistaa elämänsä suurimmasta salaisuudesta. Siinä joukossa ihmisiä, joista et mitenkään voisi uskoa, että he omistavat jotakin enemmän kuin sinä. Että heistä todella pitää paikkansa sana joka hetkisestä ilosta. Rovasti opettaa. Sanonpa sinulle, mitä tehdä. Kun aamulla heräät tai levolle menet, omista ensimmäinen ja viimeinen ajatuksesi, sanasi ja tekosi Herralle. Puhu siis hänelle, rukoile häntä, kiitä häntä. Sinulla on syntiä, tunnusta se. Sinulla on huolta, kerro se. Pelkäät jotain, ilmoita se hänelle. Älä kenellekään puhu niin paljon kuin hänelle. Älä ketään kuuntele niin paljon kuin häntä. Ihmiset aiheuttavat sinulle lakkaamatta pettymyksiä. Päivän vaihtelevat tapahtumat herättävät lakkaamatta levottomuutta. Sisäisesti pysyt aina horjuvana, lankeavana. Herran, hänen kätensä ovat iankaikkisesti samat ja lujat. Rovasti jatkaa. Mikä kristillisessä Jumalan sanaa herättämässä uskossa on ihmeellistä, on se, että yksi ainoa rukous, yksi ainoa kiitos, yksi ainoa hetki Jumalan edessä ilman mitään edeltävää harjoitusta tuo mukanaan saman sopusoinnun, sisäisen rauhan ja ilon, kuin ilo ja rauha on, minkä saavuttaa jokapäiväisellä lakkaamattomalla rukoilemisella. Kyseessä kristillisessä uskossa on näet jotain enemmän kuin vain inhimillinen harjoitus. Kyseessä on Jumala, läsnä oleva Herra, joka itse vaikuttaa meissä ja meidän elämässämme. Tässä on ihme. Sitä ihmettä, Herraa itseänsä, meidän on syytä ennen kaikkea lakkaamatta kiittää ja ylistää. Hän on se, joka vaikuttaa meissä sekä tahtomisen että tekemisen oman mielisuosionsa mukaan, oman tahtonsa toteuttamiseksi. Tämän päivän evankeliumi on Matteuksen 7. luvusta jakeet 13 ja 14. Menkää sisään ahtaasta portista. Monet menevät avarasta portista ja laveaa tietä, mutta se vie kadotukseen. Miten ahras onkaan se portti ja kapea se tie, joka vie elämään, ja vain harvat löytävät sen. Evankeliumin muistan jo kouluajoilta, mutta on vaikea ajatella omalle kohdalle, mitä on tapahtua kuolemani jälkeen. Olenko kairalla vai leveällä tiellä?
Sitä saa kysyä jokainen itseltään. Muistan jo lapsuudesta, kun naapurin mummot kokoontui meille ja he keskustelivat köyhistä ja paremmin pärjäävistä. Joistain sanoivat, mutta on se sitten nöyrä. Ja toinen tuumasi siihen, Jumalalle kelpaava. Uskon perusta on, että me rakastamme Jumalaa ja lähimmäistä. Olemme oikealla tiellä, jos näin on. Kuinka herkästi ajatuksemmekin häiriintyy, kun näemme jotain erilaista. Ohitat vaikka hoipertelevan katuihmisen, kommentit alkavat mielessä yllätä. Voi tuotakin raukkaa. Onko hän raukkaparka? Sitä en voi tietää. Enkä saa tuomita häntä. Hänkin on lähimmäiseni. Voin vain hiljaisesti mielessä sanoa, Jumala, auta häntä. Jos elämämme kiertyy vain oman itsen ympärille, omiin tekemisiin, olemmeko jo lavealla tiellä, ja silloin on vaara suistua kauas Jumalasta. Tulot, raha, omaisuus ovat tarpeen jokaiselle. Rahaa tarvitaan ruokaan, laskuihin, asumiseen, veroihin, vaatteisiin. Mutta miten on maallinen omaisuus? Miten maallinen omaisuus voi muuttaa meidät avaran portin kulkijoiksi? Suhtautuminen omaisuuteen voi muuttua. Jos ahneus ja rikkaus on elämäehto ja siinä on tuhon siemen, palvelle mammonaa. Löysin luterilaisen kirkon paneelikeskustelun juuri tämän päivän tekstistä. Ahras vai avara portti? Kapea tai leveä tie? Elämä vai kadotus? Kysymys oli, miten ymmärrät kaksi päämäärää, kadotus ja elämä? Vastaus. Mielestäni tunnustuskirjoista Augsburgin tunnustus sanoo siitä riittävän selkeästi, että Kristus on aikojen täyttyessä ilmestyvä tuomiolle ja herättävä kaikki kuolleet. Hurskaille ja valituille hän antaa iankaikkisen elämän ja pysyvän ilon, mutta jumalattomat ihmiset ja perkeleet hän tuomitsee ikuiseen piinaan. Kysyjä vastaa. Niin minäkin sen ymmärrän, mutta... Ja he jatkavat keskustelua. Lapsen uskollani minä ajattelen, että koska ryövärikin pyysi armoa ristillä Jeesuksen vierellä ja pääsi taivaaseen yksin armosta, eikö se ole meilläkin jokaisella mahdollisuus? Uskon tunnustuksen selityksestä katekismuksessa sanotaan näin. Kristuksen ylösnousemus on voitto kuolemasta. Perkeleen valta on taittunut, eikä kuolemalla ole enää viimeistä sanaa. Kuoleman voitto vapauttaa meidät myös muista pahan tuhovoimista. Meitä odottaa ylösnousemus ja iankaikkinen elämä. Taivaaseen astunut Kristus hallitsee kaikki valtiaan isänsä oikealla puolella. Emme voi enää nähdä Jeesusta samalla tavalla kuin hänen aikalaisensa, mutta lupauksensa mukaan hän on aina meidän keskellämme. Kristus rukoilee puolestamme. Hän tuntee kipumme ja tuskamme, koska hän on elänyt ihmisen elämän. Aikojen lopulla Kristus tulee takaisin. Kaikki joutuvat nöyrtymään hänen valtaansa ja oikeudenmukaisen tuomionsa alle. Iankaikkisesta kadotuksesta meidät pelastaa vain Kristuksen armo. Kristitty odottaa luottavasti tulevaisuutta ja sitä päivää, jolloin Kristuksen valtakunta tulee näkyväksi. Roomalaiskirjeestä 6 jae 23. Synnin palkka on kuolema. Mutta Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä, Kristuksessa Jeesuksessa, meidän Herrassamme. Meillä on siis mahdollisuus saada iankaikkinen elämä. Tämän virren jakeessa on meille ohje, kuka tiemme, toivomme ja totuutemme on. Virsi 4.8.4. Kristus on tiemme, valo sydäntemme, toivomme ainut, pyhä totuutemme. Armosi Jeesus
Anna voimaksemme uudista meidät. Anna nyt Kristus valos meitä isän kotiin johtaa. Jos mikä murhe meitä täällä kohtaa, voittamaan auta. 4 kuukautta olemme eläneet hiljaista aikaa. Koronaviruksen pelossa. Elämme kuin hiljaista sotaa tautia vastaan. Tauti on pysähdyttänyt koko maailman, sulkenut jopa kirkotkin. Hildeilin kirkon seurakuntalaisetkin odottavat ja kyselevät, koska saamme tulla kirkkoon kuulemaan Jumalan sanaa ja veisämään tuttuja virsiä. Kirkossa käynti on aina ollut monen yksinäisen sydämen ainut viikoittainen tie ulos omasta kodista. Emme tunne huomista. Eletään hetki ja päivä kerrallaan. Meitä lohduttaa tieto, että taivaallinen isämme kulkee kanssamme. Hänen armonsa ja hyvyytensä varassa me kaikki elämme, niin ylhäiset kuin alhaisetkin. Heikot ja vahvat, aloittelijat ja täydelliset. Yksikään ei voi kerskata muusta kuin laupiaan Jumalan rakkaudesta. Rukoilemme, Herra, meidän Jumalamme, joka hengelläsi valaiset pimeytemme, sinä näet, kuinka helposti kuljemme harhaan. Anna meille taito erottaa oikea ja väärä, totuus ja valhe, niin että eläisimme sinun tahtosi mukaan. Kuule meitä, poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta. Amen. Joutuka sielu paraikamme kaunis, vuotemme virtana mielivät pois. Jeesus ei syntisen sortua saalis, kaikille armosta autuudet sois. Rukoilkaamme. Elävä kaikkivaltias Jumala, sinua me huudamme avuksi.
Kuule meitä armossasi. Rukoilemme kirkkosi puolesta kotiseudullamme ja kaikkialla. Seurakuntamme ja sen palvelijoiden puolesta, oman hiippakuntamme ja piispamme puolesta, kaikkien kirkkojen ja niiden paimenten puolesta. Anna kirkollesi ykseys ja rauha. Anna sanasi levitä kaikkeen maailmaan. Rukoilemme kansamme ja koko maailman puolesta. Anna rauhan, oikeudenmukaisuuden ja vapauden voittaa. Siunaa kansojen johtajia. Kiitämme sinua perheestä ja kaikista lähisistämme. Sinä, joka tunnet ilomme ja huolemme, siunaa meitä. Muista kaikkia sairaita. Muista myös niitä, jotka kärsivät yksinäisyydestä ja turvattomuudesta. Rukoilemme niiden puolesta, joita painavat taloudellinen ahdinko tai elämän tarkoituksettomuus, raskaat työpaineet tai työttömyyden taakka. Muista niitä, jotka ovat lähellä kuolemaa. Rukoilemme edesmenneiden rakkaittemme puolesta. Anna meidän tämän elämän jälkeen yhdessä heidän ja kaikkien pyhiesi kanssa nähdä sinun kasvojasi valoa. Jätämme itsemme, toinen toisemme ja koko elämämme sinun haltuusi. Aamen. Rukoilemme nyt yhdessä niin kuin tavallinen isämme on meidät opettanut. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Kiitos, kun olitte mukanamme tänään. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puolenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimen. Aamen. Hyvää viikonlopun jatkoa ja siunasta teille tulevalle viikolle.